Hei kaikille, ihan super jännittävää ja upeata olla puhumassa täällä. Tosiaan mä tuun puhun teille vähän mun polusta teknologian äärellä ja että miten semmoinen uteliaisuus on johtanut tavallaan tähän pisteeseen, missä on tänään. Ja myös pohdin vähän, että mitä tulevaisuudessa jotenkin olisi upeata nähdä ja missä olla mukana. Eli ihan alkuun on Maisa Immonen, 28-vuotias ja opiskelen Aalto-yliopistossa visuaalisen viestinnän muotoilua, niin kuin ex-graafinen suunnittelu ja toimin freelancerina 3D-animaation ja kuvituksen parissa. Voisin lähteä vähän niin kuin enemmän alusta, sieltä mistä on ponnistettu. Eli tuolta vähän niin kuin lapsuudesta asti. Mä oon Seinäjoelta kotoisin. Mä oon asunut Seinäjoella lukioon asti. Asuin äidin kanssa siellä maaseuduilla, peltojen reunoilla. Äidin kanssa kahdestaan. Ja lapsuus oli tosi semmoinen leikin täyteinen ja aika semmoinen itsenäinen ja ehkä myös semmoinen yksinäinen. Ja jo aika nuoresta pitäen ehkä joutuikin oppimaan lapsena semmoista itsenäisyyttä, mikä ehkä, että joutui ehkä vähän niin kuin aikuistumaan aika nopeasti tietyllä tavalla, ottaa vastuuta ehkä semmoista asioista, mitkä ei ole niin kuin ehkä lapsille vielä tarvitsisi miettiä. Ja sitten mä leikin tosi paljon just nukeilla ja barbeilla ja kehittelin niille kaikenlaisia ihmissuhdedraamoja. Ja sitten mulla oli tosi paljon tämmöisiä mielikuvitusystäviä, jonka kanssa mä niinku leikin. Ja sitten mun leikeissä mä olin aina vähän niinku monta. Ja sitten mä jotenkin aina vaihtelen niitä rooleja. Ja sitten mä oon myöhemmin nyt miettinyt tähän niinku nykyiseen tekemiseen, että miten suuri, tärkeä rooli niillä kaikilla leikeillä ja niillä mielikuvitusystävillä oli semmoisessa turvan tunteessa silloin lapsena. Ja että miten ne kanto asioiden yli ja loi semmoista turvapaikkaa. No sitten hyppään vähän ajassa eteenpäin, eli lukiossa ensimmäistä kertaa kuulin tästä graafisen suunnittelun linjasta tuolla edellisessä Taikissa, eli Aallossa nykyään. Ja sitten lukiossa päätin, että mä haluan sitten sinne opiskelemaan, että se kuulostaa ihan omalta jutulta. Ja sitten lukion jälkeen, muutaman välivuoden jälkeen pääsin sinne opiskelemaan ja sehän tuntui ihan semmoiselta unelmien täyttymykseltä tietenkin. Ja sitten mä olin silleen, että nyt tästä kaikki on tämän jälkeen selvää ja tästä elämä alkaa. Mutta eihän se sitten ihan ollutkaan niin. Ja aika pian niiden opintojen alussa mä huomasin, että miten vaikea sitä semmoista lapsen jotenkin tosi herkkää luovuutta oli valjastaa siihen niin kuin yliopistomaailmaan jollakin tavalla. Ja ettei ollut oikein työkaluja kohdata semmoista, niin kuin, että oli yhtäkkiä jotenkin kritisoitavana ja oli vertailua ja oli vähän semmoinen kilpailuasetelma. Eikä silloin oikein osannut edes paikantaa sitä ahdistusta, että mikä siinä oli, vaikka tavallaan ympäristö oli tosi kannustavaa ja oli mukavat ihmiset. Mutta se oli jotenkin, tuntui tosi vaikealta. No sitten yhdellä kurssilla siellä Aallossa meille esiteltiin 3D-ohjelma yhdellä kurssilla. Ja sitten mä innostuin siitä jotenkin tosi paljon. Siinä oli paljon semmoisia uudenlaisia tavallaan elementtejä siinä 3D-tilassa, että miten siellä tilassa voi niin kuin itse kontrolloida tavallaan kaikkea ja niitä kaikkia simulaatioita ja miten se myös semmoista oikeaa maailmaa vähän niin kuin replikoi ja että siinä on mahdollisuus rakentaa semmoista niin kuin jotain omaa maailmaa. Ja sitten mä ajattelin, että tästä tulee se niin kuin mun juttu, että mä kanavoin sen mun kouluahdistuksen tähän 3D-ohjelmaan ja että se on semmoinen mun omaehtoinen tekeminen, jota mulle ei ole jotenkin niin kuin opetettu ja vähän niin kuin sit pakeni sinne. Mutta ehkä siitä oli silleen, nyt kun ajattelen, niin se oli ihan hyvä kanavointikohde.
Ja sitten mulla ei ole mitään semmoista tekniikkataustaa, että en lapsena mitenkään, tai en pelannut kauheasti jotain happohotellia, mutta ei ollut semmoista niinku teknistä taustaa. Ja sitten kun hyppäsi tuohon 3D-maailmaan, niin se oli aika vaikea, että mistä lähtee liikkeelle. Ja sitten mä aloin katsoa kaikkia tutoriaaleja tosi paljon YouTubesta ja yritin aina miettiä tai saada jotain tavallaan irti niistä, mitä mä näin siellä ruudulla ja sitten vaan niin kuin jotenkin yhdistellä niin kuin eri asioita ja saada sen mun niin kuin idean jotenkin niin kuin selville tai niin kuin ilmi. Eli ehkä niin semmoisesta niin kuin, vähän niin kuin väärin tekemisestä tulikin tosi nopeasti semmoinen, mistä löytyi semmoinen oma ääni tuohon 3D-tekemiseen jollakin tavalla. Ehkä sitä leimasi tosiaan niin kuin, vähän samanlainen tämmöinen leikkiminen ja intuitiivinen kokeilu alusta asti. Ja sitten tosi nopeasti, kun mä aloin harjoittelemaan tätä 3Dtä, niin mä kiinnostuin näiden hahmojen tuomisesta sinne ja jotenkin, että mitä mä näkisin siinä tilassa, niin ne hahmot tuntui semmoiselta, minkä kautta pystyy ehkä helpoiten jotenkin jakamaan sitä semmoista sisäistä maailmaa. Ja sitten löysin Adobelta tämmöisen hahmogeneraattoriohjelman, joka taas muistutti heti niistä lapsuuden nukkeleikeistä ja miten niitä puhatetaan ja laitetaan ja myös niistä mielikuvitusystävistä, joiden kanssa touhus. Ja se, että miten kaikkia ihania kaikkia vaatteita ja meikkejä ja mitä kaikkea ne vois ollakaan. Ja jotenkin se, että se semmoinen oma kuvitelma ja semmoinen lapsen mielikuvitus pystyikin tulla jotenkin näkyväksi ja jaettavaksi, niin se oli jotenkin semmoinen oma. Tuntui tosi niin kuin, jollakin tavalla kiinnostavalta ja uudelta keinolta. Ja sitten mä alkuun tein paljon, mä ajattelin sitä vähän niin kuin semmoisena valokuvaamisena noiden hahmojen kanssa toimimista, että mä laitoin niitä tonne maailmaan erilaisiin asentoihin, sitten mä kuvasin niitä vähän niin kuin just valokuvaa ja sitten mä aloin miettimään myös, että miten niihin saisi vähän niin kuin puhallettua semmoista elämää. Ja aloin animoimaan niitä ja miettimään, että miten niiden hiukset ja jotkut ripset vois leijua. Ja sitten se oli semmoinen niin kuin uusi juttu, että oppi taas niin kuin jotain tekemään. Tai jotenkin, että se animointikin oli niin semmoinen uusi taas niin kuin erilainen semmoinen taito tavallaan, mitä ei niin kuin tietenkään kaikkea heti tiedä, mutta sitten vaan, että niin kuin jotain saa niihin eloa, niin oli heti tosi innostavaa. Ja sitten mä aloin tekemään näistä hahmoista tosi paljon tämmöisiä pieniä videoklippejä. Sitten mua kysyttiin joskus, että haluaisinko mä tehdä semmoisen musiikkitapahtumaan visuaaleja, testata. Ja sitten se oli tosi innostava ajatus, että saa ne omat hahmot ja ne maailmat sinne seinille. Ja jotenkin ehkä tähän tuli se jaettavuus taas se, että ne on muiden katseiden alla ja että ne olisi sieltä mun tietokoneen screeniltä jollakin tavalla niin kuin muiden koettavana myös. Ja sitten siihen liittyi tietenkin se tilallisuus vahvasti ja se musiikki ja jotenkin semmoinen niin kuin hetkellisyys jotenkin, että siinä hetkessä myös loi semmoista tarinaa. Sitten toi Instagram julkaisi tämmöisen oman filtteriohjelmansa, tämmöinen Metaspark. Ja mä aloin sitten innostumaan siitä ajatuksesta, että mä voisin tuoda niitä samoja elementtejä, mitä mä oon tehnyt sinne 3D-maailmoihin, hahmoille. Ja niiden kaikkia elementtejä sieltä niin omille kasvoille ja tavallaan sitä kautta jotenkin saada semmoisen uuden tavan taas niin kuin viestiä niistä. Ja Instagram toimi tässä semmoisena
kauhean hyvänä alustana, koska siellä oli jo jotain tuttuja ja sitten tämä ohjelma oli semmoinen niin kuin aika kuitenkin niin kuin helposti saavutettava. Siinä oli tietenkin tätä Instagramin valmista tekniikkaa, ettei tarvinnut tavallaan kaikkea itse tietää. Ja siinä tosiaan mä toin noita samoja 3D-elementtejä tonne ohjelmaan ja sitten laitoin niitä kasvoilleni filttereiksi. Sitten mä innostuin tästä tosi paljon yhtenä aikana ja sitten mä tuuttailin näitä Instagramiin. Niin, tässä on vielä tämä pointti, että tässäkin oli taas sellainen elementti niin kuin lapsuuteen näissä, niin kuin, että me otettiin siis teini-ikäisenä mun lapsuuden ystävän kanssa ihan siis tolkuttomasti selfieitä, siis aivan niin kuin järkyttävän paljon. Ja sitten siinä oli jotain semmoista, että me niin kuin etsittiin itseämme niistä selfieistä tai jotenkin semmoista itsen paikantamista. Eli jotenkin semmoista, että miten niin kuin haluaa tulla nähdyksi ja näkee itsensä. Ja sitten tässä niin kuin, se tuntui tavallaan jotenkin samanlaiselta, mutta sitten siinä on kuitenkin semmoinen uudenlainen niin kuin omaehtoinen joku filtteri, miten joku uusi idea itsestä, mitä niin kuin viestii. Ja sitten tämän jälkeen tuli tämä tuuttaus. Aloin tuuttaamaan Instagramin näitä ja sitten oli tosi kiva, että ihmiset innostuivat. Ja myös niin kuin jakoi paljon omissa storeissaan näitä niin kuin omilla kasvoillaan. Ja sitten sehän oli todella just jännittävää nähdä, että miten ihmiset tulkitsee myös niitä niin kuin omia ideoita tavallaan omilla kasvoillaan. Niin se oli. Ja sitten tuli paljon töitä tuosta filttereiden kautta. Tämä oli vaikka Mari Mekolle mukana tekemässä näitä filttereitä ja sitten erilaiset tahot niin kun tilasi niitä multa. Ja sitten ylipäänsäkin niin jotenkin se Instagram oli semmoinen, että kun oli aina ollut niin jotenkin tehnyt sille itselleen vaan, niin se oli ehkä ensimmäinen semmoinen jakamisen väylä, mikä tuntui, että sai niin kun lähestyttyä sitä omaa yhteisöä ja myös jotenkin luoda sitä. Ja sitten tämä Instagramin tekniikka, nämä filterit sitten inspiroi mua tavallaan testailemaan tätä samaa tekniikkaa, opettelemaan sitä niin kuin vähän niin omaehtoisesti omassa 3D-ohjelmasta. Ja sitten tässä on meidän kissa Kaspar. Mä halusin koittaa, että voisiko saada niin kuin videon päälle tuommoista jotenkin niin kuin träkättyä tuon liikkeen ja että miten se voisi toimia. Ja sitten tässä on jotain. Ja nimenomaan se idea jotenkin siitä, että voisi tehdä ilman toisaalta sitä Instagramia niitä juttuja, että ymmärtäisi jotenkin vähän sitä tekniikkaa siellä takana. Ja siinä on jotain ideoita. Ja sitten semmoinen, jotenkin kun innostui noista visuaaleista ja näistä filttereistä, niin myös rohkaistui semmoisessa jakamisessa ja niiden ideoiden kertomisessa. Ja sitten se myös sitten toi paljon kaikenlaisia tosi kivoja yhteistöitä ja nimenomaan niin kuin lähensi taas siihen tietynlaiseen yhteisöön ja pääsi myös tekemään tosi hienojen taiteilijoiden ja ihmisten kanssa hommia. Sitten mä voisin vähän puhua siitä, että missä niin kuin nyt on. Ja mä ehkä hahmotan vähän mun polkua silleen 3 vaiheeseen. Että se ensimmäinen vaihe oli semmoinen niin kuin tosi semmoinen henkilökohtaisen oman itsen kanavoiminen näihin hahmoihin ja tavallaan vähän sen oman praktiikan paikantaminen siinä mielessä. Ja sitten toinen askel oli se, että sitten sai niitä niin kuin nimenomaan teknologian keinoilla löysi niitä uusia jakamisen välineitä ja pääsi jotenkin vähän siitä omasta semmoisesta kuplasta ulospäin. Ja nyt on siinä 3, että on paljon miettinyt sitä, että mitä nämä hahmot ja filterit ja ne ajatukset niin kuin oikeastaan on.
ja että missä ne niin kuin sijaitsee. Et kun ne on mulla pitkälle ollut niin kuin digitaalisia, että onko ne niin kuin Instagramissa ja mitä se tarkoittaa, että ne on niin kuin Instagramissa. Ja jos Instagram kaatuu, niin onko mulla enää niin kuin niitä hahmoja ja niitä yhteisöjä tavallaan olemassa. Ja myös jotenkin se innostus siitä, että mitä se voisi niin kuin olla, minkälaisia alustoja voisi olla, minkä päälle vaikka tuoda näitä maailmoja, mihin haluaa muita kutsua ja minkä kautta jotenkin myös kertoa semmoisia ideoita jotenkin semmoisista mahdollisista maailmoista. Ja sitten tämä on just tosi innostavaa niin kun ajatella sitä tulevaisuutta ja se innostaa siihen, että haluaa myös oppia näitä tekniikoita sillä niin kun oma-aloitteisesti, että voisi olla mukana jotenkin myös ehkä niin kun nimenomaan vaikuttamassa siihen ja antamassa sen oman äänen ja tulokulman, mitä ne voisi olla. Ja sitten tämmöisen niin kuin omaehtoisen polun, että on lähtenyt aika silleen semmoiselle omalle tielleen ja ajatellut, että mä nyt yksin tutoriaalien avulla opettelen näitä asioita, niin nyt tämän jälkeen on tullut myös semmoinen, että on mennyt takaisin tänne yliopistoon ja alkanut arvostaa tosi paljon ja arvostaa sellaista yhteisöä ja semmoista, että miten niitä mun taitoja voisi hyödyntää ja että miten mä saisin niihin enemmän semmoista niin kuin analyysin tasoa, että miten mä voisin sitä mun lapsen luovuutta jollakin tavalla valjastaa sillä tavalla niin kuin kestävästi ja niin kuin kiinnostavasti. Ja myös tärkeää, mä oon miettinyt sitä, että ymmärtäisi enemmän sitä historiaa, että missä paikantuu niin kuin tekijänä ja sitä nykyaikaa, missä ollaan menossa ja myös just sitä tulevaisuutta, että osaisi ottaa myös huomioon niitä kaikkia dystopioita, mitä tietenkin teknologia ja kaikkeen tekoälyyn ja kaikkeen liittyy, ettei vaan ole niin kuin sokeasti jotenkin lähde asioihin mukaan, vaan että olisi semmoinen jonkunlainen niin kuin aito ymmärrys siitä, että mistä on innostunut. Sitten mulle on käsityöt edelleen tosi tärkeitä ja ollut aina semmoinen tietynlainen käsillä tekeminen ja semmoinen, että kädet mullassa tyyppinen lähestyminen asioihin. Ja sitten tuntuu, että nyt varsinkin niin kuin tässä tekoälyn aikana on ehkä itse alkanut silleen, koittaa niin kuin myös vaalia semmoista käsityöläisyyttä niin kuin jotenkin siinä, että mä yrittäisin ymmärtää niitä prosesseja silleen niin kuin syvällisemmin ja että osaisi kysyä myös niitä oikeita kysymyksiä vaikka joltain tekoälyltä, mitä nyt itse olen kokeillut, vaikka tehdä jotain kuvaa. Jotenkin, että ne voisivat jotenkin tukea toisiaan. Ja mulle tommonen ajatus siitä, että mä itse jotenkin ymmärrän sitä teknologiaa, tuo mulle sitä nimenomaan sellaista toimijuuden tunnetta, että voi vaikuttaa ja on jotenkin myös vallassa tavallaan siinä. Ja voisi olla enemmänkin myös siinä, että missä sitä hyödynnetään sitä omaa osaamista. Tuossa on jotain maalauksia vielä. Ja sitten mua on aina jotenkin kiehtonut ehkä semmoinen kontrastikkuus siinä tekemisessä, että voi niin kuin, olla tosi semmoinen käsityöläinen ja se pitää sen semmoisen lapsen maalausinnon ja semmoisen kokeilun ja sitten kokeilla myös kaikkia uusia teknologioita, ettei ne ole niin kuin poissulkevia. Että siinä pysyisi semmoinen niin kuin leikki ja semmoinen, että mä en menisi niin kuin siihen teknologiaan niin kuin kuitenkaan siinä mielessä edellä, että se blokkaisi sitä mun luovuutta ja niitä ideoiden kertomisia. Ja että ne nimenomaan niin kuin voisi tukea toisiaan. Että tuossa on vaikka tekoälyllä tehtyä omista noista filttereistä ja jostain hahmoista. Ja sitten tuolla on oikealla semmoinen Unreal Engine, semmoinen pelimoottorin jotain testailuja. Että sieltä voi kaikkialta tulla niitä ideoita sitten jotenkin niin kuin haalia. Joo. Ja sitten ehkä viimeiseksi siitä, että mulle toi teknologia on aina ollut, tai niin kuin varsinkin muotoutunut nyt enemmän semmoiseksi keinoksi jotenkin kurkottaa kohti muita, jotenkin löytää semmoisia uusia
yhteyden luomisen välineitä niin kuin sieltä screeniltä siihen jaettuun tilaan ja siihen kokemukseen. Ja että se on niin kuin antanut itselle tosi paljon semmoista oman äänen vahvistamisen kokemusta. Ja sitten alkanut myös miettimään sitä semmoista, että miten tärkeää semmoinen niin kuin herkkyys on myös siinä äänten kaanonissa, mikä liittyy niin kuin teknologiaan, ja siinä, että kuka sitä teknologiaa on, niin kuin kuka sitä on tekemässä ja kuka tavallaan päättää niistä tulevista alustoista ja niistä niin kuin normeista siellä, ja että mikä on niin kuin mahdollista ja ei. Ja jotenkin ehkä haluaisi omalla toiminnallaan niin kuin tästä eteenpäin nimenomaan niin kuin enemmän toimia sen kannalta, että kannustaisi myös niin kuin mahdollisimman monenlaisista lähtökohdista ja näkökulmista ihmisiä tekemään ja tarttumaan siihen semmoiseen ajatukseen, että oma ääni on tärkeä. Ja sitä kautta jotenkin toivoisi, että pystyttäisiin rakentamaan semmoista kestävää ja semmoista turvan ja toivon täyteistä teknologiaa nyt ja tulevaisuudessa. Kiitos. Ja tässä vielä.